Tervetuloa kanavalle. Nyt tehdään semmonen juttu, että näille kuparikolikoille, kun enää kerran putsaantunut millään tapaa, niin on näitä kaikkia muitakin jutskia tässä näin. Vihtavuorta ja kuin ihmeraha tää kenties mikä on, mutta näin. Nyt. Viskataan nyt tänne lasikippoon. Tietysti päällekkäisiä saisi olla, mutta kun sattuu menee. Just silloin, millä ei saisi mennä. Nähdään sitten, että puhdistuuko millään sortti. No, ei me tykkää nyt mennä sinne lainkaan sillä, kun mä haluaisin. Enkä nyt rupea mitään sapluunaa niille tekemään. Olkoon sit päällekkäin. Sitten pistetään sinne originaali Pepsi. Kuuluko? Kyllä mä luulen, että puhdistuu. Vaahtuu ainakin kovasti. En tiedä, onko tää halvempako apteekin rikkihappu, mutta kai tuolla pärjätään. Käännellä ja kieputella. Siellä ne nyt muhii. Saa varmaan loppuvuoren muhiin, niin katsotaan mitä tapahtuu. Otetaan vähän kuksastakin kolaa. Saadaan kolamakusta kahviin. Ei koskaan siihen pitänyt mikään tarttuu enää. Kun se on hyvin käsitelty. Tää on vähän niinku vanhanaikainen. Mistä ne joi sahtia. Tuhatviisataluvulla. Se on moro.